Siis nythän on niin, että kun tässä maassa pitäisi luoda tuoppaja. Red Lori. Nythän on niin, että kun tässä maassa pitäisi luoda vittu. Ei ole. Pitäisi luoda vittu. Lähdetään vielä. Nythän on niin, että kun tässä maassa pitäisi luoda työpaikkoja, niin porvarihan... Joka salassa. Se on se ensimmäisen repliikin taikka. Nyt ollaan pikkuhiljaa ymmärtää, miltä minusta...